Hyvää huomenta. Tervetuloa Mediakasvatusfoorumiin sekä salissa olijat että etäseuraajat. Mun nimi on Leena Pylkkö, olen töissä mediakasvatustiimissä ja Kavihan on täällä tämän päivän järjestelyjen takana. Aamupäivän esityksistä tulee tallenne ja toivomme tänä aamuna täällä paljon keskusteluja ihan suun puheella, mutta olemme perustaneet myös etäseuraajien ja läsnäolijoiden ajatusten vaihdolle Padlet-seinän, jota toivomme, että käytätte ajatusten vaihtoon tämän päivän aikana. Juonnamme niitä ajatuksia myös tänne sitten keskusteluun mukaan. Linkki on siinä ohjelmassa sinne Padlet-seinälle. Mutta nyt annan puheenvuoron Kavin johtajalle Riitta Vanhatalolle. Ole hyvä. Kiitos Leena ja lämpimästi tervetuloa myöskin minun puolestani kaikki tänne paikan päälle ja myöskin sitten siellä etäläsnäolijat. Todella hienoa olla täällä ja olen ajatellut teitä viime aikoina paljon, yleensä muutoinkin, mutta muistellut vuoden takaista mediakasvatusfoorumia. Ja sitten kun tämä mediakasvatustiimi sai ohjelman valmiiksi, ilmoittautuminen alkoi, niin aloin miettiä, että pääsetteköhän paikalle ja että sopii aikataulut. Ja sitten olikin hieno huomata, että aika nopeasti paikat täällä Ruoholahdessa paikan päällä tulivat täyteen ja ilmoittautumiset täyteen. Ja sitten alettiinkin rummuttaa sitä, että etäosallistuminen on mahdollista myöskin työpajaan. Työpajat on tosi tärkeä osa tätä mediakasvatusfoorumia iltapäivän aikana. Te olette vaikuttava joukko, asiantunteva vaikuttava joukko ja se tekee tästä tämä yhteistyö ja yhdessä tekeminen, yhdessä oppiminen, kokemusten jakaminen tekee tästä yhteistyöstä entistä vaikuttavampaa. Myöskin Kavin näkökulmasta, Kavi mediakasvatuksen edistäjänä, asiantuntijana on vaikuttava yhdessä teidän kumppaneiden kanssa. Siksi on todella hienoa, että meillä on hyvä ohjelma jälleen tänään, keskusteleva, kuten Leena totesi, monin tavoin. Saadaan uusi julkaisu ja kuullaan siitä, eli mediakasvatuksen näkökulmaa tuolta osallisuuteen ja hyvinvointiin. Tosi tärkeä teema sekin. Siitä olen tosi ylpeä, että päästään sitä esittelemään. Se on Kuporen ja Kavin yhteistyötä. Lämpimästi tervetuloa vielä kerran teille kaikille. Viihdytään ja keskustellaan tänään runsaasti. Ja minulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa myöskin meidän kiinnostava avauspuhujamme tänne paikalle, eli tiede- ja kulttuuriministeri Sari Multala. Ole hyvä. Kiitos Riitta. Hyvät mediakasvatusfoorumin osallistujat ja hyvät mediakasvattajat. Ensimmäinen vuoteni tiede- ja kulttuuriministerinä on kohta täynnä. Vuosi on ollut todella kiinnostava. Tänä aikana olen päässyt kaiken muun hienon toiminnan ohella perehtymään myös mediakasvatuksen kenttään, erityisesti kansallisen audiovisuaalisen instituutin tekemän työn kautta. Ja täytyy sanoa, että olen kyllä todella vaikuttunut. Harva aihe on niin ajan hermoilla kuin mediakasvatus ja medialukutaito. Ja sen edistämiseksi tehdään Suomessa ammattimaisesti ja korkealaatuisesti, aivan kuten kansallisen mediakasvatuslinjausten mukaan kuuluukin. Suomihan on edelläkävijä myös systemaattisessa mediakasvatuksessa, ja työmme on herättänyt huomiota maailmalla. Olen ymmärtänyt, että Kavissa kuluu tätä nykyään paljon aikaa myös kansainvälisten kiinnostuneiden vieraiden kysymyksiin vastaamiseen. Lämmin kiitos tästä myös positiivisen Suomikuvan näkökulmasta, jota uutterasti välitätte maailmalle jakaessanne oppejamme eteenpäin. Mediakasvatuskenttäämme leimaa myös toimijoiden monipuolisuus. Alalla on paljon toimijoita niin kunnallisella kuin kolmannellakin sektorilla. On hienoa, että niin moni on päässyt paikalle tähän vuotuiseen tapahtumaan, joko tänne fyysisesti paikan päälle tai etänä. Täällä on jälleen ajankohtaisia aiheita, kuten vaikkapa nuorten hyvinvointi. Media ja siihen liittyvät ilmiöt, esimerkiksi tekoälyn
ripeä kehittyminen ja informaatiovaikuttaminen muuttavat todellisuuttamme nopeammin kuin edes ymmärrämme. Mediamaailma ei ole sama kuin se oli vielä 2 vuotta sitten. Onko se edes sama kuin 2 viikkoa sitten? Olemme kaikki syystäkin huolissamme lukutaidosta, mutta täytyy todeta, että meidän aikuistenkaan lukutaito ei riitä nykypäivän mediamaailmassa. Digitaalinen informaatiolukutaito asettaa kaikille aivan uusia vaatimuksia. Kuitenkin juuri nämä taidot ovat keskeisiä muun muassa demokratian toteutumiseksi. Kun yhteiskunta digitalisoituu, on paitsi medialukutaito myös digitaalinen informaatiolukutaito entistä enemmän kaikkien tarvitsema kansalaistaito. Olemme hallitusohjelmassa ottaneet vakavasti nuorten hyvinvointiin liittyvät haasteet, joiden ratkaisemiseksi tehdään hyvää yhteistyötä useiden eri ministeriöiden välillä. Tämä on poikkihallinnollista yhteistyötä, eikä pelkkää nuorisopolitiikkaa, kuten tämä päivän mediakasvatusfoorumikin osoittaa. Globaaleilla medianjakoalusteilla on valtava vaikutus kansalaisten elämään ja hyvinvointiin. Tämä on tunnistettu muun muassa Euroopan unionissa, jossa on viime vuosina luotu alustoja koskevaa uutta lainsäädäntöä, kuten esimerkiksi digipalveluasetus. Digipalveluasetus muun muassa edellyttää, että verkkoalustojen tarjoavat turvaavat palveluissaan alaikäisten käyttäjien yksityisyyden ja turvallisuuden. Alaikäiset käyttäjät on myös huomioitava jo verkkopalveluiden suunnittelussa. Viime aikoina on noussut isosti keskusteluun myös erilaisten sosiaalisten median vaikutukset lasten ja nuorten mielenterveyteen ja käyttäytymiseen. Siksi onkin kiinnostava kuulla lisää Kavin tekemästä selvityksestä, jossa sosiaalisen median ja älypuhelinten käytön vaikutuksia nuorten hyvinvointiin tutkittiin. Alustavat tulokset alkuvuodelta olivat surullisia, kun juuri älypuhelinten kautta on koettu muun muassa vihapuhetta häkellyttävän paljon. Tästä vastuu ei voi olla pelkästään mediakasvattajilla, vaan meillä kaikilla, erityisesti meillä vanhemmilla. Median nopea kehittyminen on osa todellisuuttamme, ja on tärkeää, että siinä ja sen kanssa osataan toimia turvallisesti niin, että se tuo hyötyä ja iloa elämäämme. Kiitän teitä kaikkia tärkeästä työstä, jota teette sen eteen, että suomalaiset olisivat maailman medialukutaitoisinta kansaa myös tulevaisuudessa. Antoista medialukupäivää teille kaikille, mediakasvatusfoorumia. Kiitos.